No niin, tervetuloa kaikille. Nyt tois vuorossa Bowsleafia Hypixelin servussa. Mä voin laittaa Eve. Täällä on kaikkia tämmösiä minigameja. Mä laitan servu. Ja tästä täytyy niinku tiputtaa vaan tonne alas niinku. Sillä. Että nyt niinku voittaa. Tää ei oo mitään hirveen helppoa. Oho. No. Niin. Tää ois 3. video, mut lähiaikoina tulossa mun lolimatsi, tai no ainakin taas lolimatsi on tulossa lähiaikoina tubeen, ja silleen nauttikaa tästä videosta ja mä yritän keskittyä tässä vähän joku mitä. Toi tiputetaan. Mä tiputetaan tuolla katos. Sille yhtään. Tai niin. Mä oon aika hyvä tämmöisissä peleissä. Mikä laki? Klaak. Oli lähellä tippumista. Joo. Oh. Ei, mä tipuin. Ei, no. Siinä oli se ensimmäinen jakso ja tää pitäis mennä lataa tupea ja se ois vaan moro ensi kertaa.